Joo, vähän freestyliin. Tai kirjoitettu, mutta oma tyyli. Essois. Jyväskylä, City, MC Narsistimikis. Noin se lähtee MC:t. JKL tyylisuus, pari lyytii, kylmä kyytii, kun otat vähän hyytii, siksi myyntii. Kaikki vittu kova, taskusäkit omat kadut, rautaa ajatukset, levot omat kadut, omat ei ahista emäsenä, vaan mulla taskus, pentsut siihen asena ja asema. Miten yhteiskunta näkee, on oma tien kulkija, jonka sieltä häpeä mä teen mitä halu, mä meen minne meen. On löytänyt joka vaiva yrti vihreän, se auta rentoutuu, kestää kaikkea vaikea oo mikään mallikansalainen. Okei, ja sit freestyli, ihan liian postileidi, laittakaa mun mailiin. Sovittaa treffit, mennään jonnekin syömään, niin näet minkälainen oo mies iso. Sitä tarkoittaa kaikkea, elämäkin ollut mulla aika vaikee haikeet. Mut ota mun sun mieheks. Lähetä tieheen, muutetta vaikka täältä vittu ulkomaille. Jos sä vaille oot miestä, tässä sitä hyvää. Tervetuloa tänne Jyväs vittu kylään. Tu pokkaa mut, tu meille vittu käymään. Niin meikä pokka pois sulle panon miehen ote näyttää. Ja voit sitten vittu päättää. Heitä voisiks mun luo jäädä, joo. Jos suhin vaikka kukoistaa ja tää on pelkä siis oma vittu setti. Voit etsiä parempaa räppäriä täältä. Mutta en löydy heikolta jäätä päältä päin. Sä näet sen, että en oo mikään vittu kadun pokka, en joo yeah. Oon MC Narsisti, joka tuli kehipallottelle 100 grammaa eri tuun peri. Jos on mulle vittu pelkaa, sun kannattaa silloin vittu pelkää. Joo, ja se on vittu varma. Meikä poika on kansanne Tarzan. Mä tuu ovelle rysäytä sen läpi. Ei haittaa vaikka naapurit sen näki. Sitten vie sut vessa, laita lukkoo. Laitaan sut persereijän tukkoo. Työnnä sinne pongi, on ku King Kongi. Ja sen jälkeen soi kohta vittu kongi. Okei, ja vielä pari juttuu. Tykkää, mä näille sun tuttuun, nää sun muijaa sun eessä. Sä saat katsoo, eikö oo aika vittu matsoo? Joo. Vielä jatkuu. Koitetaan vielä lähteeks. Okei, koita vielä heitä settiä. Mä kirjon kaikki helvetti, voit etsiä. Meikä tulle täältä löytyy. Enkä tuu, koska vittu aina nöyrtyy. Meikä kauppaa ihan mitä vaan. Tervetuloa tänne. Mä oon se MC, joka syö kovat lääkkeet. Vetää vittu jäätepirit kuivaa mun suuta. No ilman muuta mä säädän sulle mitä haluut. Eikä oo paluut, kun muuhun tutustut.